Moikka vaan kaikille. Tässä on teidän lempi laulaja Ariana Grande ja tässä on mun kaveri Travis Scott. Didi. Mä oon Travis... Okei, mä voin laittaa Didi kyllä. Eikö mä oon Beyoncé. Mä en osaa laulaa tätä. On säkin joku muu kuin joku Beyoncé. Mä oon Didi. Okei. Okay, today we are going to be playing some Fortnite. $1 to get back to America. Okay, but how do I know you're Travis Scott? I'm in love with the baby oil. Okei, there we go. Where to go? Jodikki jos on kuullut tästä, elikkä varmaan vaikka ihan sama tonne. Okay. Pain. Mä oon seuraava Kalkkivat podcastin quest niinku oikeesti. Joo, mä en epäile. Voi vitsi, mä en osun siihen. I give him bite of my burger here. Karla, mulla on 3 kultaista asetta. Oi, miten toi tollasta ampuu? Herranen aika, se boksas mut, full box, mulla on 13. Naps. Ei hätää, mä napsautin sen. Kato Karla, mulla on 2 samaa asetta. Kato tätä hullua luuttia. Kato tätä. Sä saat ton, koska mulla on jo tollanen. Kiitti. Hei This is tyyppi, very pysy hot. paikoillaan. Anna mulle please jotain tollasia hyödyllisiä shieldejä. Fiin. Ei, mut miksi et saa vedä tätä? Ei minä tuollaisia Why you hoida. don't give him bite of my burger? Never give bite of burger. Onkohan sellaisia testejä, johon sä voit mennä, jos sä luulet, että sulla on lukuhäiriö? Kyllä kai. Mun pitäis mennä sinne. Mut yleensä varmaan tyyli joku psykologi, joka testaa niitä kaikkia muitakin Voi hitsi, mä ongelmia, vahingossa esimerkiksi laitan sen pois päältä sen ADHD, niin kuin näitä, niin kyllä se katsoo samalla kuin siinä mitteri. Ota siitä. Jep. Se tyhmä epäilee, että mä tarviin lasit, kun mä en osannut sitä tehtävää, vaikka oli vaan ihan tyhmä teksti. Kato, tässä on e-kirjain. Tää on merkki, että minä olen the chosen one. Voi fiinis nyt. Fiin. Someone give him bite of my burger. Fiin. Bro! Sorry Shut bro, the fuck up, bro. You're so I napsed. You did take my burger. Ai sorry bro, it taas toi. No mut sit sä saat shieldit. Ei kiinnosta. Missä on hassun kuuloinen arkku? Olitko se ton? Tai ton. Itse asiassa minä otan tuon. Oh, siellä. Tää on tällainen Avengers-boksi. Ei ku, kato Ellen siis. Bite of burger like this. What? Otan ekan ton. My burger. I'm very My burger. burger. Täällä on tällaiset lapsen sieppauskädet. Noi vihannekset hittaa. Tai sit se on tämmönen dippi. Koska nyt on tamieik. Onks toi laktoositonta? Mukavaa päivää, jotka opettaa huomenna joululahta. Mut mä tiedän minkä takia noi hittaa noi vihannekset nyt. No? Siinä on laktoosia. Oot se, mut sä oot ihan oikees varmaan laktoosiin todella. No niin. Hei ota Ellen, ensin pitää ottaa tätä ja sitten kastella tää liukumäki. Noin. Ja sitten we can go. Miksi sä meet noin nopee? Hirveä jyrkkänne. Kun tästä menee Uimahyppy. Jep. Tulossa sun luo. Oh yeah, baby girl. Mitä? Mä voin napsauttaa sen. Tää on tämmönen rumaskini. Noniin, naps. Miten sä Joo, kuolit sillä on tälle joku ihan kaverille? hullu porakone. Miten mä Noin. sit porakoneen? Noin. Joo. Noin jonka päällä sä oot. No ihan hirveet porakoneet. Ota sen kaverit, Kata build and be... Miksi täällä on tämmönen autoturretti? Siis ihan oikees, menkää hoitoon vitsin kidit. Hei vitsi sä oot tyhmä, mitä sä teit? Oota, pitää klutsaa. Mitä sä vitsi? Mun Sinä ase. valitat mulle. Sä jätit mut kuolemaan. You stupid. Why you...
No niin, Siis mä voin täällä- antaa sen sulle ehkä takas, jos mä vaan saisin nyt ensin klutsaa tänne nämä. tarvin- Musta tuntuu, että tuolla on lähellä. Oho, I think. no ei. No Ei missä ku... on? Joo, anteeksi on. Mä äsken klutsasin 7 tyyppiä. Jep. Okei, oikeesti musta tuntuu, että jos mä yrittäisin oksentaa, niin mä pystyisin oksentaa. Mukavaa päivänjatkoa, herra. Mä tarviin pepsiä. Kiva kuulla. Mun jalat osu tuohon. Au, varmaan rääpäisi kovaa. Mä menen luuttien luo. Joo. Siellä on vielä se sun kultainen osa. Joo. Jihaa, baby girl, mä spendaan suhun 2 tonnia. Jep, ja sit vielä toi, kun mä editoin. Ui. Kukas kertoi minulle, että täällä oli tämmönen kalu? Ota siinä. Mitä sä tällaista teet? Ihan surkea ase tää. Eiku, no. Onneksi mä sain missasin sen joka tapon. ikisen. No niin, ja onneksi mä sain sen tapon, koska äijä stiilas mut joka ikisen äsken. Ei kun mä otan kyllä, ota sä näitä medikittejä matkaan, vai haluat sä näitä matkaan? No siis, no joo, kyllä mä voin ottaa niitä. Okei. Se on vielä kultainen, kun mä oon kosketellut sitä. Real. Mä en kyllä halua näitä kätösiä. Niin, koska nää on parhaat kätöset tässä koko pelissä, koska kato tää juoksu. Joo, mä oon kyllä nähnyt. Oi, nyt kyllä tulee kosketuksia. Hetkinen, jos mä kosken suhun, niin tuleeko susta sitten Bite of Burger Siri? Mitä ihmettä? Kasin siis. Joo. Siis tää on ihan kauhean skämmi. Miksi täällä näkyy, että täällä on arkku? Mut sit kun mä yritän hakkaa jonnekin jossain sarkku, sit mulla tulee ihan kauhean skämmi. Eikä siellä Siinä ole on yhtään semmoinen mitään kova muuta. seinä, niinku yhtä kova kuin minä. Sitten mä en ota sitä Mitä? chestia, kun mä en löytänyt sitä. Se on täällä. See? You go here, give him bite of my burgers here. Aha. You go up. Look here. And down. Oho. Up. And down. And round. Joku tulee autolla. Mut yritetään olla... Ei... Tuossa taas näkyy X tossa mun netin kohdalta, ei oo kivaa. Ter. Älä mene Ellen. Tue alert. Ohan ne Mitä? kasvanut. I don't know. I give him bite of my Mä burger. ammuin niitä autoa. Joo. Stay sweats. Teipuil. Let's go. Let's go. Ellen, karkuun. No, Teipuil, come. minä olen uskonut, kun They sanotaan. coming. Uskon myös Me Jumalaan, too, I'm joten... coming too. Please help me, God. Oh my god. Ellen, mä en tuu auttaa, se on just... Ei oo mun vika. I'm so sorry, bro. Karkuun. En mä jäänyt, kun mä juoksin karkuun, mutta sit mun spiritti loppuu. Vitsi tyhmä persekarva. I'm helping I give him bite of my burgers here. I give him bite of my... Mitä? Mistä Otin mut ammuttiin? En mä tiedä. Toi on ihan surkea ampuas. Eiku ase. Toi on joku vesipyssy. Pikaksen, mulla on kakat housuus. Kerrotaanko vitsejä? Joo. Okei, haluatko sä kuulla vitsin? En. Mä haluan kertoa vitsin. Did the Havk say to the Havk tuo? Tuo. Hei Havk tuo! Okei. Okei, nyt tulee Among Us vitsi. Tai siis ei se oo Sä oot Among niin Us huono, vitsi, kun sä mutta- menit lukee niitä TikTokissa niitä Among Us Mä en lue. Mennään regressväellä Mä en messiin. lue niitä TikTokista. Niin miksikä sä kutsut väärennettyjä nuudeleita? Mitä? Miksikä sä kutsut väärennettyjä nuudeleita? Sus noodles. Ei oo impasta. Pitänyt sanoa, että väärännetyksi paketeiksi eikä nuudeleiksi. Lerissä. Mä oon väärennetty, eli se Mä oon kokottu. Mulla on 9 HP, mä hypin ympärillä, mut mä jäädyin. Voi kippele karva. Sitä on huono. Mä olin first player to get eliminated. Ja niin mulla ei oo perppo yhteyttä. Tapa ittees.
Voi ei. Voit sä nyt hakea mun kortin? Five Nights at Diddy's. That's nice. Niin, hakee. Ouch. Niin. Oot sä niinku kuuro vai mykkä niinku tapa ittees? Mä oon baddie girl. Oota, mä en tiedä, onko tää ei oo hauska, mut silloin kun me oltiin joskus ehkä 8-vuotiaan yökylässä, meillä yökylässä, meidän vierashuone oli vielä tuolla päädyssä. Joo. Niin muistat silloin, se taisi olla sama kerta, kun me laitettiin karkit nalleen sisään. Mä oon ihan unohtanut, että tollinenkin incidentti oli. Ai niin. Se oli silloin, kun meidän puhelimet otettiin pois. Joo, mä muistan, että me varastettiin siellä keittiön pöydässä, sun äiti näki. niin, silloin kun me oltiin menossa nukkua, niin mä halusin pelotella sua ja mä sanoin, että kuulit tota äänen. Ja sit aamulla, iskä sanoi, että hei kato, joku on törmännyt tohon tolppaan. Ja mä olin silleen, what? Mä en edes kuullut sitä ääntä, kun joku törmäsi siihen tolppaan. Ja mä vaan sanoin, että kuulit se ton. Mä en muista tollasta, mutta okei. No kun sä olit puoluunessa silloin. Sain purakoneen. I give him a bite of my burger shirt. Mua ei kyllä koska huutaa mulle, koska mä kuiskin. Koska kuiskiminen on sille huutua. Knock? Ai ne ei ollutkaan samalla tiimiä. Niin se meni. Takaisin. Takaisin. Mä luulin, että tää oli se Come As You Are Nirvanalta tää biisi. Mä olin aika 100% varma. Oho. Wow. Trickshotti, oh my god. Mä oon lapsien koskija. Siis arvaa mitä, mä kysyin mun iskältä, että oliko se kosken laskija vai laskeen koskija. Se sana. Sitten mulla tuli mieleen, että oli... Hei, tää on semmonen Crosshair-video, tiiäks kun ne menee sinne silleen... Ai joo. Mulla tuli mieleen lasten koskija. Ei kun kosken laskija, lasten koskija. Okei. Mä haluatko kertoa meille jotain? Bend over and touch your toes and I'll show you where the monster goes. Ei ollut silleen mitään. Oi kato, mä oon tän romuttimen alla. Mut kun se oli ihan täys imagination, kun se ei ollut mitenkään paranormaali. No mitä? Kun se oli vaan täys mun niinku mieli, tiiäks. Se oli niinku... Joo, se voit silti kertoa sen kaikkialla. No mut siis tää oli, tiiäks... sä tiedät Mutamäen. Tietää Mutamäen. Niin siellä, kun mä olin joku ilta menossa kotiin, siis ehkä 11-12 vuotta, 11 ehkä enemmänkin. Mä oon kertonut tän Alisallekin tän storyn, kun mä kerran hengattiin. Niin mä olin menossa ylös, mut sit tiiäks ihan perus. Mut oli tiiäks ilta pimeä. Niin tiiäks kun mä ehkä hei! Sä et varmaan kyllä muista, mä kuvasin Snapissa sit jotain vlogia, kun mä menin siellä. No joo, kuitenkin. Siinä videossa ei ole mitään. Paitsi muistaa. Niin tiiäks, kun mä ensin mukamas rupesin näkemään siellä, niin tiiäks, mä olin siitä, että tulee unihäiriöissä. Siinä semmosia tyyppejä tiiäks ympäri sitä metsää siellä sillä erivissä. Mut sitten koska mä rupesin pelottaa siinä vähän, niin mä voisin niinku kuulee leikit, kun ne kuiskii siellä jotain. Mä en osu tohon. I die. Oh, me too! Me too bro. Ai! Mikä toi se on? Opsi! Joo, otetaan vielä tää peli ja sit lopetetaan. Sulla on unihäiriötä käytöllä. Mitä ihme? Ai niinku sleep paralysis? Niin. Ei. Onks sulla? Joo, mut sekin oli samanlainen kuin tiiäks, se oli vanhassa kodissa, kun mähän oli tiiäks, kun mulla ja Kertulla oli tiiäks ylä- ja Nyt mennään tonne. Ei, kun mä en halua tonne, tää on pelottava paikka. Kyllä sä nyt tuut. Niin.
Voi vittu sun kanssa. Mitä olit sanomassa? Niin, et siis se oli ihan perus semmonen, että mä vaan näin tiiäks peilin kautta. Mä en tiedä, kun siis se oli silleen hassusti. Mikä tää on? Siis, että kun siis meidän ovenhan siinä, vanhan kodin oven, siis heti ekana, kun siitä tuli, niin siinä oli se peili. Joo. Niin siitä näin sängystä heijastuksena semmosen pelottavan tyypin. Ja sitten kun niinku, mut kun mä pystyin siinä liikkuu, kun se ei ollut sellainen. Oh my god, entä jos se ei ollutkaan sleep paralysis, vaan se oli oikein. Lopeta, mä en nuku tänä yönä, lopeta. Et sä muutenkaan nukkuis niin sä, että... No kyllä mä sit päivällä nukkuin. Joo, mä Ihan arvan surkeat olko. luutit. Miksi sä oot taas siellä? Mä ländesin tänne. Sä teet niin. Mä opettelen Duolingasta lätkät. Ich swimme. Du swimme. Ja swimme. Guten Tag. Okei. Nyt pitää... Mä en osaa siis, mä oon ihan rehellisesti huono Espanjassa. Mut En siis mäkään nyt lähtee mun parhaimmat movesit. Hola a todos. Tää muksi on täällä! Niin. Mäkin huomasin lähtien? vasta nyt. Mä osaan vain silloin kun Duolingo tulee esille. Jep. Duolingo, Mä osaan kyllä... Duolingo opettaa niin turhia sanoja. Silleen, meine Niin. oile ist hais. Sillä mä en halua tietää, että sun mikä tää on, pöllö on kuuma. Tiedätkö, mä osaan siis saksaa paljon paremmin kuin sä. Tiedätkö, haluatko sä kuulla mun taidot? Joo. Kom, tässä on. Ich will nicht. Joo, en tiedä. Arvaa mitä siinä sanotaan. Tule tanssimaan, en halua. Jep. Minulla on iso muna. Ellen, mä vein siskolle faltamäkeä, mutta mulla oli jetpack. Okei, Tom Kaulis. Mä olin sanomassa, että Tom Kaulitz hittaa. Help me! Help me! Help me! Sä stiilasit mun tapaa. Mä menin tohon. Hei, mihin mun jalat meni? Sun jalat meni. Ne on niin vaikeet sanoja kirjoittaa. Mun pitää aina miettiä niitä 3 vuotta, kun mä kirjoitan niitä. Oh. Täällä on tyyppi. Mä oon nukkunut tän koko pelin ajan. Hei, mun ois pitänyt laskea joka päivä, että kuinka monta kertaa mä nukahin silloin yhdessä vaiheessa tyli ekal 4 viikolla. Koska mä nukahtelin koulussa ihan koko ajan. Legit joka tunnilla. Kansi tulla sit hakee, jos sä haluat. Joo, mä oon tulossa. I'm coming, babes. I'm coming home, I'm coming home. After all. Täällä on nää kädet! Oh my god, mä olin Tättärää, mulla on kädet. Mä olin Ellen, nyt on aika taas lähteä täältä. Joo, mä oon tulossa. Okei. Mut in the metabolism, fast metabolism. Onko sulla mitään, jolla sä voit lentää? Ei, mä en vaihtanut näitä mun käsiä. Ei, mut ne on hyvät, ne on just ne. Nää on ne pedofiilikädet. Eiku onpas. Niin. Oh, people. Oh my god. On Soja. täältä se... Me olemme kokattuja. Minä kuulen Niin itse. ollaankin. Mulla ei oo Okei, shotgunia, Ellen, mä oon nyt kokattu. meidän täytyy päästä toi mun merkille. Joo. Liikkuu sieltä pois. Metabolism in the my way. In the vieressä. Okei, toi on varmaan parempi. Okei, no tuu äkkiä pois sieltä. I see people. They see me. I see people. They see me. When I see red, go run. When I run, I see red.
pelastuksissa. They do not follow me. Ne tajus, että mä oon liian pelottava. Kuinka paljon sormi hittaa? 2. Voi pippelikarvatus. Shotgun in the way. No, that's not a shotgun. No, that's not a shotgun either. Ai, metabilosimaisia. Yo, location area is exposed. I kill myself, please help me, Karla. Ellen, mä en oo lähelläkään mun siellä. kädet pois irti kädestä. Oh my god, Ellen, yritä nyt edes. Onks se nyt hittiä? Täällä on auto tässä mun ihan vieressä, mä autos nyt. No ota se. Ja äkkiä sit boostaa pois täältä, päästä pois. Joo, pääsin. Mulla on 13. Okei, mä yritän ja mulla on etsiä metapilossa, sulle. mutta... Tapoit sä sen vai näissä vai Mä ilmassa? löysin metapilosomin sieltä maasta. Okei, toi on hyvä juttu. Saat pitää sen, mutta mitä se tekee? En mä tiedä. Mulla ei oo nyt aikaa shieldeille, eiks niin? What? Onks tässä vaiheessa järkevää pitää shieldia mukana? Vai autoturretti mieluummin? Autoturretti. Mitä sä selität? Täällä on 5 tyyppiä jäljellä. Elikkä joku on yksin. Ai hei, Ellen, stormi liikkuu ja meidän pitäisi Voi pippeli, yrittää pippeli, päästä karva. tonne, että me oltais tiiäks ihan suojassa. Ah, siinä se oli. Onks siellä... Ei. Sä oot edessä. Sormi tulee ja se vetää varmaan 67 hapeita kerrallaan. Oh shit, se on muuten nopea. Se vetää 5, joo, sinne ei muuten enää jäädä. Olisiko nyt tuo? Ne on ainut. Niin. They see me. No they see me. Niillä on botti. Ei kauan. I see people when I'm red. Toinen on kuollut. Toisella on autoturretti. Ja mulla lagaa vähän. Ei niin paljon, mutta oikeesti paljon. Autoturretti. Ei turretti. I see people when I'm red. Eiku siis mitä? Jep. Se rakentaa koko ajan omia seiniä, et sitä ei pysty, se ei pysty ampumaan. Niin. Oh shoot, I meet shoot. Ihan silleen love IQ pelaaja tai silleen. Jep. Oh yeah, baby girl, mä sitten asun 2 tonnia ja sit mä oon pulkallo. Mitä? Let's go, baby girl. Jep, mä sain 20 Battle Starsia. Okei, no niin, hyvää päivän jatkoa kaikki kaveriseni. Jossain vaiheessa tulee ehkä lisää pelivideoa, mutta en tiedä, koska tää oli aika iso probleema. Tällaisia pieniä probleemia kesken pelin. Ja sinä olet homo, toivottavasti seuraat ja tykkäät kanavaa. Siis toivottavasti sinä seuraat kanavaa ja tykkäät videosta, koska me olemme parhaita YouTubettajia. Tässä oli mikä se on se Fiin tyyppi ja sitten Diddy the Diddler. Kuittaa ja moikka.